Mieli vaan chillaa ja peluuta. To be. Exactly me. Come on, B. Why to mid? Oh. Oh my god. Uus peli, niin se pitäis opetella ihan uudestaan. Ei se oikein noksa. Läpi. Dead water. It's A. A site. Go away, go away. Nice. We can clap this if we push all the... Yeah, let's push. Push. We don't have a bomb, maybe bomb B. Yeah, water, water. Bomb what? Nice. I play AVP on connector. Aika paska pelaa. Mä en kyllä vaan ymmärrä, kuka vittu avaa tän liveä ja kirjoittaa tolleen. Mun on vaikea ymmärtää, mut sovitaan vaikka niin vittu. Sovitaan vaikka niin. All mid, pushing mid. Pushing mid, pushing mid. Ei näitä smogo-pelityksiä oikein voi pitkä tehdä jotenkin. Pitää aina köykäisesti. Nice, bro, well. He has mid, he has mid behind you. Four bullets, man. Yeah. He took the... Nice. Thank you, man. Yellow, can you drop me up? It's B. One heaven. Throwing a grenade. Roger that. Deploying flashbang. Oh, Max. B.
EVP Dragon Lord. I'm just Gary mode, man. To me the... Pushing B, man. Oh my god. Mitä vittuu tää peli tekee? B-side, maybe temple. One water. City one. Onko se toinen venaa taas jossain? Vittu toi peli flippas tos, mitä helvettiä? Tuntuu, että ois jäänyt D-pohjaaks 3 sekunniksi. Tai go piikkoon. Jep, Joonas. Ei lähtenyt kyllä. Water. He pushed the smoke. Low HP. Low HP. Move him. Nice. Well played, man. Toinen ässä tohon. 18 neppa. 8 erää pelattu. On. Coming on. A grenade smoke. He's mid, man. He's mid. Already mid. He's half. Maybe low. Maybe water. He's a big player. Eikä sit ota noit helppoa jotenkin. Aalta vai midistä? Aalta.
to middle, bridge. Three guys, bridge. You're okay, back, man. No, no. Yksi 40 pommi olis kyllä leija vittu. Can we push a 4 mid for A? Drop me bomb, I play A late, you push for mid for the end. Okay. Okay. Maailman ilmasin tappo vittu. Paroskikse. Hii vittu. Oi. Going middle. Tuo single doors. Nee. Nice. Now let's push B. I come from connector. I push connector. You push all B and. Yeah, man. Go one more con, two con. You can trade. Color. Hit the star. Left. Oh, Lähestyy. Can you drop purple here? Ei vittu, en mä ehdi kyllä saamaan edes 30, kun me endataan tää peli. Vittu. Deittaa on oma. Heil. Vanko on vittu. Miksei se menny siitä linkistä? Tää on mun taktiikka, ne alkoi streamsaippaa. Noni. Äkkii live auki. Do you have flash? What? Oh no. Be clear. 31s. Template in B. Ja veti aimbotilla. GG. Tää on lesoin peli, mitä mä oon pelannut CS2:ssa.
Tois ollut ihan helposti. Tois ollut ihan helposti 40 pommi, jos ne olis pistänyt vähän vastaan noi vihut. 16 erää 31.